Hyvä murusini. Se vois tehdä nyt tällainen pieni esittelyvideo sitä autosta. Tää pitää ihan sulattaa joku päivä vähän puistokkössiin. Tolleen. Voisin vähän tuoda sekin ja ikkunoita vähän siihen. Annan käydä vaan. Että silleen. Joo, mutta tällainen. Kauko. Pitkätkin on ihan hyvät. Ainakin kaveri sanoo. Ja alumiinivantteet, 13 tuuma harvinainen koko. Kerksin sanoa. Ja sisältä. Takarenkki. Kaveri on ajellut tälle ja tolleen sitten takkaan täällä, niin jätti just täällä minne. Palo. Lumissa on, jäässä on. Että tälleen. Joo, tosissaan. Tosissaan. Tossa on rahvilan kasettisoitin. Jos nyt on jääpä meille lisännytkin vaihtoa ja tolleen. Tällein tollein pollein. Mutta palataan videoiden jäädä. Moikka!